Mitäs täällä tapahtuu? Sorsapuistohan on tossa, että me päästään tätäkin puolta tosi hyvin. Aamulla näytti vähän siltä, että tää keli niinku menee huonoksi. Hyvinhän tässä kävi. Niin. Liikutteko se tähän aikaan päivästä missään? Pystyykö liikkumaan Tampereella ihan rauhassa? Pystyy liikkumaan rauhassa. On aika Tampereella saa kulkea rauhassa. Ne. Mutta välillä tuntee ne askeleet selässä. Are you ready or not? Ready for the truth? Sick and tired of this nonsense. I'm frustrated by you. Planet of the Sun video. Aika loistavan näköistä. Joo, se on Mä rikkaan siinä videossa siitä, että siinä rikotaan sitä samaa formaattia, mikä on niinku joka saatana videossa nykyään, että bändi soittaa jossain ja sitten joku kaunis nainen kävelee jossain. Se oli siistiä, kun Kristusta heiteltiin veitsillä. Niin oli. Eikö se ollut, että se ei suostunut heittämään sua lähemmäksi, vaikka sä halusit? Joo, ei se jätti jotain semmoinen 10 senttiä, niin mä sanoin, että voit sä pistää niinku lähemmäs, mutta ei se. Ja mutta te kuvasitte ton Saksassa. Minkä takia? Siellä oli, itse asiassa se oli se ympäristön takia, että me haluttiin toi sirkus teema pitää tuossa videolla ja toi oli yksi vanhimpia Keski-Euroopassa kiertäviä. Se on yli 100 vuotta vanha sirkus, mikä vieläkin kiertää. No me tehtiin jo aikaisemmin tämän saman ohjaajan ja tuotantotiimin kanssa toi Frozen the Lucidole. Se oli sillain jouheella. Olihan toi oli helpoin video niin meille, mutta mä en läristetty kyllä. Niin, no. Mullahan se oli semmonen aika ekstreme kokemus, kun tuli sairaala reissu itse asiassa. Ei ollut aamiasta syönyt ja tolleen, niin ei oikein maistunut ruoka, kun siellä oli niin kuumaa ja tälleen. Niin siihen tuli semmonen nestevajaus. Tämmönen, että yhtäkkiä sitä alkoi ryyni lentää ja se oli vaan semmonen pieni. Kyllähän toi videokuvaukset on niinku yksi vittumaisinta juttua koko touhusta, että niinku pelkkää venailua. No jos videon kuvaaminen on yleensäkin huonoin puoli, niin mikä on paras puoli tässä? Soittaminen lavalla. Live-soittaminen. Keikat. Mä muistan, kun oltiin Antin kanssa oltiin teleperformansessa töissä, niin kyllä tää hieman parempi on vaan. Me oltiin melkein parhaita myyjiä siellä kylläkin. Mikä on teidän unelma? Ollaan maailman isoin bändi jonain päivänä. Lihavin, rumin, haisevin, äänekkäin. Kaunein. Ja samalla kaunein. Niin, samalla kaunein. Ja kauhein. Pääsis tavallaan siinä mielessä niin kuin historian kirjoihin, että tekee jotain muutosta tähän systeemiin. Tai niin kuin, että kaikki musiikkialaan liittyvä on mennyt tosi kaupalliseksi. Onko Negative kaupallinen bändi? Kyllä me kaupallinen bändi ollaan ja totta kai mut Läri varmaan tarkoitti että miten musiikkiteollisuus on mennyt siihen pikaruokameininkiin. Jotain sen kaltaista. Kävelee VHS tuolta merkillä. Onnistuisiko sillä, että jos jokaisella yksi avekki?